mä ajattelin, kun sä sitä ovesta murehdeit, niin mä näytän, millaisia nää VV ja Seatit on. Nyt on vähän pakkasta ja kylmä tuuli. Mä oon volkkarin sitten. Nonni. Ja se, että kuinka paljon Seatti on onnistunut kopioimaan tosiaan tätä volkkaria, niin mä otin tästä eilen sen nippusiteen pois ja heti kun on vähän pakkasta. Mutta koska Seatti on tehnyt asiat vähän paremmin, niin toi... Aha, nyt se meni kiinni. Nyt se ei mene kiinni. Nyt se meni kiinni. Eli se ei ole, kuules ystäväni, se ei ole vika, se on näissä autoissa ominaisuus.